Moi, ja sori jos tosta tulee nyt tommonen vio. Ja sori jos mä nyt näytän erittäin vamselta. Jos tää toimii, ei toimi. Mun pöytälamppu siis. Ja me ollaan nostettu tarjoustalosta tämmönen vaniljan tuoksunen kynttilä, tuoksukynttilä. Ja se tuoksuu vaan niin taivaallisen hyvältä. Ja mun podimista on kaatunut. Ja nyt siis, no mä näytän nyt aluksi tän käsijoukkokiilto yleispuhdistusaine mango. Tää on löytötekstistä ja joo. Löytötekstistä ostettiin siis tuo. Sitten mulla on emojihanskat, jossa on kosketusnäyttö juttu, että sillä saa kosketeltua näyttöä. Ja sit iskausta jotain tämmösiä. Joo. Ja toinen pari emojihanskaa. Ja EUS. Mutta sitten täällä on 1, 2, 3, 4, 5 huulirasvaa, jotka mä nyt tässä videossa avaan. Ne on kaikki saman merkkisiä, eli Labellon Original. Ja tää on sitä Neon Edition-sarjaa ja mulla on nää kaikki. Itse asiassa mutta tässä nyt aluksi on vaan nää, mitä mä saan nyt myöhemmin. Joo. Elikkä avataan nyt. Mä nyt näytän mitkä sävyt tai värit mulla on. Mulla on pinkki. Mulla on avattuna liila, turkoosi ja liila. Eiku, keltainen. Mut siis sit mulla on vihreä. Sitten mulla on oranssi. Sitten mulla on turkoosi. Ja sitten mulla on keltainen. Nyt mä aloitan avaamaan tämän oranssin Labellon Original huulirasvan. Ja näissä ei ole siis mitään tuoksua, koska tää on niinku original. Mutta nää on vaan aivan niinku, oh my god, kattokaa. Nää ei tässä vielä tuoksu, mut tässä rupee pikkasen tälleen tuoksuu, mut siis tää on ihan superihana. Tämmönen Labellon Original. Sitten jatketaan avaamalla keltainen. Tää purkki on siis Neon Edition Original ja tämmönen. Mutta juu. Mä nyt avaan tän. Ja tää keltainen on siis tämän näköinen. Tää tuoksuu hyvältä. Siis tuoksuu. Nää kaksi tuoksuu aivan taivaisilla. Sitten jatketaan avaamalla muut. Avataan pinkki. Neon Edition huulirasva. Siis mä löysin nää Riihimäen sittarista. Sitten mä olin ihan silleen niinkun nää mun. Et ihan kivasti roskaa vielä tulee tuon mun pöydälle. Nyt mä heitän nää mun upeaa mustaa roskikseen. Tää pinkki on niinku aivan upea. Nää ei hirveästi nyt tuoksu, koska näitä on käytetty, mut niinkun 3 on avattu. Ja sitten vielä 2. Mä nyt näytän ne mun vanha. Mitkä olen myös saanut iskältä. Nyt mä kaadan nää tähän ilmapatjalle. Ja tässä ovat vielä nämä. Eli 8 Neon Edition huulirasvaa, joka tulee tää keltainen. Niin 2 keltaista. Sitten tulee liila. 1 liila. Sitten tulee turkoosi. 2 turkoosia.
Sitten mulla on uusi oranssi, vihreä, turkoosi, keltainen, pinkki. Ja sitten nää on niinku vähän vanhempia. Mut nyt mulla on siis tämä. Ja nämä kaksi on niinku vähän ylimääräistä, että näitä mä käytän vaan joskus. Koska... Mutta tätä mä rupean kans käyttää, koska tää on mun ainut tämmöinen. Hupsis, nyt kaikki vaan kaatuu. Ja, joo, tämmönen liila. Ja sitten avataan. Ei te nyt muistatte, että liila, yksi turkoosi ja yksi keltainen on vanhoja. Että... Sitten mulla oli myös pinkki, mutta sitten mä annan sen äitille. Jatketaan avaamalla turkoosi. Niin kuin mun lempiväri on turkoosi. Mä nyt heitän nää kaikki rustat. Siis mun lempiväri on turkoosi, sitten vihreä, sitten liila, oranssi, harmaa, musta, valkoinen, kaikki tommoset. Ja sitten vaaleanpinkki. Se on niin söpö. Tämmönen turkoosi. Tuksusvelta. Sitten vielä vihreä. Vaan vihreä. Menipäs hyvin, Sara. Mikä tää on mulle? Niinku Sara, sinä sun ilmeet oikeesti. Okei, nyt mä laitan ne kaikki tälleen pikkasen. Mä nyt laitan tää vihreätä. Joo. Ootas. Tää. Okei. No, samalla mä laitan kuule huurirasvan. Tän vihreän. Mä nyt laitan tätäkin. Mitä mä tein? Mä nyt käytin nyt näitä kahta. Huurirasvat on aivan... Oota. Nyt mä näytän.